YouTube channel Spoken Languages. Какая традиция связана с Рождеством? Mikä perinne liittyy jouluun? Mikä perinne liittyy jouluun? Мы украшаем елку свечами. Koristamme kuusen kynttilöillä. Koristamme kuusen kynttilöillä. Кто обычно готовит карельский пирог? Kuka yleensä leipoo karjalanpiirakan? Kuka yleensä leipoo karjalanpiirakan? Моя бабушка часто печет его. Isoäitini leipoo sen usein. Isoäitini leipoo sen usein. Где обычно отмечают День независимости? Missä yleensä vietetään itsenäisyyspäivää? Missä yleensä vietetään itsenäisyyspäivää? На центральной площади города. Kaupungin keskustatorilla. Kaupungin keskustatorilla. Почему в Финляндии любят камин? Miksi suomalaiset rakastavat takkaa? Miksi suomalaiset rakastavat takkaa? Он согревает в холодные ночи. Se lämmittää kylminä öinä. Se lämmittää kylminä öinä. Как готовят традиционную похлебку на Масленицу? Miten valmistetaan perinteinen keitto laskiaistiistaina? Miten valmistetaan perinteinen keitto laskiaistiistaina? Варят картофель с морковью и специями. Keitetään perunaa, porkkanaa ja mausteita. Keitetään perunaa, porkkanaa ja mausteita. Кто приносит подарки на Рождество? Kuka tuo lahjoja jouluna? Kuka tuo lahjoja jouluna? Традиционно это joulupukki. Perinteisesti se on joulupukki. Perinteisesti se on joulupukki. Когда начинается праздник Ваппу? Milloin alkaa vapun juhla? Milloin alkaa vapun juhla? Он начинается в первый день мая. Se alkaa toukokuun ensimmäisenä päivänä. Se alkaa toukokuun ensimmäisenä päivänä. Как отмечают День Святой Люсии? Miten juhlistetaan Pyhän Lucian päivää? Miten juhlistetaan Pyhän Lucian päivää? Поют песни и раздают сладости. Lauletaan lauluja ja jaetaan makeisia. Lauletaan lauluja ja jaetaan makeisia. Куда идут на праздник Юханнус? Mihin mennään juhannuksena? Mihin mennään juhannuksena? На открытое поле у озера. Avoimelle pellolle järven äärelle. Avoimelle pellolle järven äärelle. Почему в Финляндии любят дачу? Miksi suomalaiset pitävät kesämökistä? Miksi suomalaiset pitävät kesämökistä? Он напоминает детство и лес. Se tuo mieleen lapsuuden ja metsän. Se tuo mieleen lapsuuden ja metsän. Какой праздник отмечают в феврале?
Mitä juhlaa vietetään helmikuussa? Mitä juhlaa vietetään helmikuussa? В Финляндии отмечают День Святого Валентина. Suomessa vietetään Pyhän Valentinuksen päivää. Suomessa vietetään Pyhän Valentinuksen päivää. Кто обычно поет на Люсию? Kuka yleensä laulaa Lucian päivänä? Kuka yleensä laulaa Lucian päivänä? Традиционно это школьные хоры. Perinteisesti ne ovat koulukuorot. Perinteisesti ne ovat koulukuorot. Где проходят ярмарки в июне? Missä kesäkuussa järjestetään messut? Missä kesäkuussa järjestetään messut? Ярмарки часто проходят в парке Хельсинки. Messut pidetään usein Helsingin puistossa. Messut pidetään usein Helsingin puistossa. Почему в Финляндии любят сауну? Miksi suomalaiset rakastavat saunaa? Miksi suomalaiset rakastavat saunaa? Сауна помогает расслабиться после работы. Sauna rentouttaa työpäivän jälkeen. Sauna rentouttaa työpäivän jälkeen. Как готовят традиционный рождественский глинтвейн? Miten valmistetaan perinteinen jouluglögi? Miten valmistetaan perinteinen jouluglögi? Красное вино с пряностями нагревают медленно. Punaviiniä mausteilla kuumennetaan hitaasti. Punaviiniä mausteilla kuumennetaan hitaasti. Куда идут люди на праздник Ваппу? Minne ihmiset menevät vappuun? Minne ihmiset menevät vappuun? Большинство идет на улицу концертом. Useimmat menevät ulos konsertteihin. Useimmat menevät ulos konsertteihin. Если бы вы готовили карельский пирог, что бы вы добавили? Jos tekisitte karjalanpiirakan, mitä lisäisitte? Jos tekisitte karjalanpiirakan, mitä lisäisitte? Я добавил бы немного сливочного масла. Lisäisin hieman voita. Lisäisin hieman voita. Кто обычно убирает елку после праздника? Kuka yleensä purkaa joulukuusen? Kuka yleensä purkaa joulukuusen? Моя семья делает это вместе. Perheeni tekee sen yhdessä. Perheeni tekee sen yhdessä. Когда начинается традиционный карнавальный парад? Milloin perinteinen karnevaaliparaati alkaa? Milloin perinteinen karnevaaliparaati alkaa? Парад стартует в первый понедельник февраля. Paraati alkaa helmikuun ensimmäisenä maanantaina. Paraati alkaa helmikuun ensimmäisenä maanantaina. В каких городах проходят рождественские рынки? Missä kaupungeissa on joulumarkkinoita? Missä kaupungeissa on joulumarkkinoita? Рынки открыты в Турку, Тампере и Оулу. Markkinat ovat auki Turussa, Tampereella ja Oulussa.
Markkinat ovat auki Turussa, Tampereella ja Oulussa. Сколько дней длится ваппу? Kuinka monta päivää vappu kestää? Kuinka monta päivää vappu kestää? Только один яркий день. Vain yksi kirkas päivä. Vain yksi kirkas päivä. Кто украшает дом к Юханнусу? Kuka koristaa talon juhannukseksi? Kuka koristaa talon juhannukseksi? Моя сестра любит расставлять свечи. Siskoni rakastaa kynttilöiden asettamista. Siskoni rakastaa kynttilöiden asettamista. Какая традиция связана с Новым годом в Финляндии? Mikä perinne liittyy uuteen vuoteen Suomessa? Mikä perinne liittyy uuteen vuoteen Suomessa? В новогоднюю ночь финны запускают фейерверки. Uuden vuoden yönä suomalaiset ampuvat ilotulitteita. Uuden vuoden yönä suomalaiset ampuvat ilotulitteita. Кто выливает олово в воду на Новый год? Kuka valaa tinaa veteen uutena vuotena? Kuka valaa tinaa veteen uutena vuotena? Обычно это делает вся семья по очереди. Yleensä koko perhe tekee sen vuorotellen. Yleensä koko perhe tekee sen vuorotellen. Где финны обычно встречают Новый год? Missä suomalaiset yleensä viettävät uuden vuoden? Missä suomalaiset yleensä viettävät uuden vuoden? Чаще всего дома с друзьями и семьей. Useimmiten kotona ystävien ja perheen kanssa. Useimmiten kotona ystävien ja perheen kanssa. Почему финны выливают олово в воду? Miksi suomalaiset valavat tinaa veteen? Miksi suomalaiset valavat tinaa veteen? Форма олова предсказывает будущий год. Tinan muoto ennustaa tulevaa vuotta. Tinan muoto ennustaa tulevaa vuotta. Как называется финский праздник крещения? Mikä on suomalaisen loppiaisen nimi? Mikä on suomalaisen loppiaisen nimi? Его называют Лопиайнин, 6 января. Sitä kutsutaan loppiaiseksi tammikuun 6. Sitä kutsutaan loppiaiseksi tammikuun 6. Когда отмечают День Руниберга? Milloin vietetään Runebergin päivää? Milloin vietetään Runebergin päivää? Его отмечают 5 февраля каждый год. Sitä vietetään joka vuosi helmikuun 5. Sitä vietetään joka vuosi helmikuun 5. Что едят на День Руниберга? Mitä syödään Runebergin päivänä? Mitä syödään Runebergin päivänä? Едят сладкий рунибергский торт с малиной. Syödään makeaa Runebergin torttua vadelmalla. Syödään makeaa Runebergin torttua vadelmalla. Куда приходят дети на Хэллоуин в Финляндии? Minne lapset menevät Halloweeniina Suomessa?
Minne lapset menevät Halloweeniina Suomessa? Дети ходят по домам соседей за конфетами. Lapset kiertävät naapureiden ovilla karkkia hakemassa. Lapset kiertävät naapureiden ovilla karkkia hakemassa. Если бы вы пекли руниберский торт, что бы вы добавили? Jos leipoisitte Runebergin tortun, mitä lisäisitte? Jos leipoisitte Runebergin tortun, mitä lisäisitte? Я добавил бы больше малинового варенья. Lisäisin enemmän vadelmahilloa. Lisäisin enemmän vadelmahilloa. Кто раздает конфеты на Хэллоуин? Kuka jakaa karkkeja Halloweeniina? Kuka jakaa karkkeja Halloweeniina? Обычно это делают взрослые в каждом доме. Yleensä sen tekevät aikuiset jokaisessa talossa. Yleensä sen tekevät aikuiset jokaisessa talossa. Сколько дней длится Пасха в Финляндии? Kuinka monta päivää pääsiäinen kestää Suomessa? Kuinka monta päivää pääsiäinen kestää Suomessa? Официально праздник длится 4 дня. Virallisesti juhla kestää 4 päivää. Virallisesti juhla kestää 4 päivää. Как дети наряжаются на финскую Пасху? Miten lapset pukeutuvat suomalaisena pääsiäisenä? Miten lapset pukeutuvat suomalaisena pääsiäisenä? Дети одеваются ведьмами и ходят по домам. Lapset pukeutuvat noidiksi ja kiertävät taloja. Lapset pukeutuvat noidiksi ja kiertävät taloja. Что дарят детям-ведьмам на Пасху? Mitä noitalapsille annetaan pääsiäisenä? Mitä noitalapsille annetaan pääsiäisenä? Им дарят конфеты и мелкие монеты. Heille annetaan karkkeja ja pieniä kolikoita. Heille annetaan karkkeja ja pieniä kolikoita. Где выращивают пасхальную траву в Финляндии? Missä kasvatetaan pääsiäisruohoa Suomessa? Missä kasvatetaan pääsiäisruohoa Suomessa? Ее выращивают дома на подоконнике. Sitä kasvatetaan kotona ikkunalaudalla. Sitä kasvatetaan kotona ikkunalaudalla. Почему на Пасху едят мямми? Miksi pääsiäisenä syödään mämmiä? Miksi pääsiäisenä syödään mämmiä? Это старинное блюдо из ржаной муки и солода. Se on vanha ruisjauhosta ja maltaasta tehty ruoka. Se on vanha ruisjauhosta ja maltaasta tehty ruoka. Кто готовит мямми дома? Kuka valmistaa mämmiä kotona? Kuka valmistaa mämmiä kotona? Часто его готовит бабушка или мама. Usein sen valmistaa isoäiti tai äiti. Usein sen valmistaa isoäiti tai äiti. Какое блюдо подают с мямми? Mitä tarjoillaan mämmin kanssa? Mitä tarjoillaan mämmin kanssa? Обычно подают сливки и сахар.
Yleensä tarjoillaan kermaa ja sokeria. Yleensä tarjoillaan kermaa ja sokeria. Когда начинается Адвент в Финляндии? Milloin adventti alkaa Suomessa? Milloin adventti alkaa Suomessa? Он начинается за 4 воскресенья до Рождества. Se alkaa 4 sunnuntaita ennen joulua. Se alkaa 4 sunnuntaita ennen joulua. Как финны отмечают первое воскресенье Адвента? Miten suomalaiset viettävät adventin ensimmäistä sunnuntaita? Miten suomalaiset viettävät adventin ensimmäistä sunnuntaita? Зажигают первую свечу на венке. Sytytetään ensimmäinen kynttilä adventtikranssiin. Sytytetään ensimmäinen kynttilä adventtikranssiin. Куда дети смотрят каждое утро в декабре? Mihin lapset katsovat joka aamu joulukuussa? Mihin lapset katsovat joka aamu joulukuussa? Они открывают окошко рождественского календаря. He avaavat joulukalenterin luukun. He avaavat joulukalenterin luukun. Что находится внутри рождественского календаря? Mitä joulukalenterin sisällä on? Mitä joulukalenterin sisällä on? Внутри маленькая шоколадка или картинка. Sisällä on pieni suklaanpala tai kuva. Sisällä on pieni suklaanpala tai kuva. Кто живет на горе Карватунтури по легенде? Kuka asuu legendan mukaan Korvatunturilla? Kuka asuu legendan mukaan Korvatunturilla? Там живет Юлупукки со своими эльфами. Siellä asuu joulupukki tonttujensa kanssa. Siellä asuu joulupukki tonttujensa kanssa. Где находится гора Карватунтури? Missä Korvatunturi sijaitsee? Missä Korvatunturi sijaitsee? Она находится на севере Лапландии. Se sijaitsee Lapin pohjoisosassa. Se sijaitsee Lapin pohjoisosassa. Почему детям нужно вести себя хорошо перед Рождеством? Miksi lasten pitää käyttäytyä hyvin ennen joulua? Miksi lasten pitää käyttäytyä hyvin ennen joulua? Тонту следит и докладывает Юлупукки. Tonttu tarkkailee ja kertoo joulupukille. Tonttu tarkkailee ja kertoo joulupukille. Как называют маленьких рождественских помощников? Mitä kutsutaan pieniksi joulun apulaisiksi? Mitä kutsutaan pieniksi joulun apulaisiksi? Их называют тонту, домашние гномы. Niitä kutsutaan tontuiksi, kodinhaltijoiksi. Niitä kutsutaan tontuiksi, kodinhaltijoiksi. Что финны едят на рождественский ужин? Mitä suomalaiset syövät joulun aterialla? Mitä suomalaiset syövät joulun aterialla? Едят ветчину, рисовую кашу и салаты. Syödään kinkkua, riisipuuroa ja salaatteja.
Syödään kinkkua, riisipuuroa ja salaatteja. Кто находит спрятанный миндаль в рисовой каше? Kuka löytää piilotetun mantelin riisipuurosta? Kuka löytää piilotetun mantelin riisipuurosta? Тот, кто найдет, получит удачу весь год. Se, joka löytää, saa onnea koko vuodeksi. Se, joka löytää, saa onnea koko vuodeksi. Куда финны ходят вечером в канун Рождества? Minne suomalaiset menevät jouluaaton iltana? Minne suomalaiset menevät jouluaaton iltana? Многие идут на кладбище зажечь свечи. Monet menevät hautausmaalle sytyttämään kynttilöitä. Monet menevät hautausmaalle sytyttämään kynttilöitä. Почему финны зажигают свечи на кладбище? Miksi suomalaiset sytyttävät kynttilöitä hautausmaalla? Miksi suomalaiset sytyttävät kynttilöitä hautausmaalla? Так они вспоминают умерших родственников. Näin he muistavat kuolleita sukulaisiaan. Näin he muistavat kuolleita sukulaisiaan. Как называется вечеринка перед настоящим Рождеством? Mikä on nimi juhlalle ennen varsinaista joulua? Mikä on nimi juhlalle ennen varsinaista joulua? Ее называют Пикку-Йоулу, маленькое Рождество. Sitä kutsutaan pikkujouluksi, pieneksi jouluksi. Sitä kutsutaan pikkujouluksi, pieneksi jouluksi. Где обычно проводят Пикку-Йоулу? Missä pikkujoulua yleensä vietetään? Missä pikkujoulua yleensä vietetään? Часто на работе или в школе. Usein työpaikalla tai koulussa. Usein työpaikalla tai koulussa. Что пьют финны на Пикку-Йоулу? Mitä suomalaiset juovat pikkujoulussa? Mitä suomalaiset juovat pikkujoulussa? Часто пьют глёги, теплый пряный напиток. Usein juodaan glögiä, lämmintä mausteista juomaa. Usein juodaan glögiä, lämmintä mausteista juomaa. Кто обычно печет пряничные домики? Kuka yleensä leipoo piparkakkutaloja? Kuka yleensä leipoo piparkakkutaloja? Часто это делают дети с родителями. Usein sen tekevät lapset vanhempien kanssa. Usein sen tekevät lapset vanhempien kanssa. Если бы вы строили пряничный домик, из чего бы вы сделали крышу? Jos rakentaisitte piparkakkutalon, mistä tekisitte katon? Jos rakentaisitte piparkakkutalon, mistä tekisitte katon? Я сделал бы крышу из белой глазури. Tekisin katon valkoisesta kuorutuksesta. Tekisin katon valkoisesta kuorutuksesta. Сколько свечей зажигают на венке Адвента? Kuinka monta kynttilää adventtikranssiin sytytetään? Kuinka monta kynttilää adventtikranssiin sytytetään? Всего зажигают 4 свечи по очереди. Yhteensä sytytetään 4 kynttilää vuorotellen.
Yhteensä sytytetään 4 kynttilää vuorotellen. Как называется финский напиток из смородины и специй? Mikä on suomalaisen mausteisen glögin nimi? Mikä on suomalaisen mausteisen glögin nimi? Его называют глёги, его пьют зимой. Sitä kutsutaan glögiksi, sitä juodaan talvella. Sitä kutsutaan glögiksi, sitä juodaan talvella. Куда финны вешают рождественские носки? Minne suomalaiset ripustavat joulusukat? Minne suomalaiset ripustavat joulusukat? Их вешают у камина или окна. Ne ripustetaan takan tai ikkunan luo. Ne ripustetaan takan tai ikkunan luo. Кто украшает окна перед Рождеством? Kuka koristaa ikkunat ennen joulua? Kuka koristaa ikkunat ennen joulua? Обычно вся семья украшает вместе. Yleensä koko perhe koristaa yhdessä. Yleensä koko perhe koristaa yhdessä. Почему финны ставят звезду в окно зимой? Miksi suomalaiset laittavat tähden ikkunaan talvella? Miksi suomalaiset laittavat tähden ikkunaan talvella? Звезда символизирует свет в темное время. Tähti symboloi valoa pimeänä aikana. Tähti symboloi valoa pimeänä aikana. Где проходит главный рождественский рынок Хельсинки? Missä Helsingin pääjoulumarkkinat pidetään? Missä Helsingin pääjoulumarkkinat pidetään? Он проходит на Сенатской площади. Ne pidetään Senaatin torilla. Ne pidetään Senaatin torilla. Как называют финский Первомай в народе? Mitä suomalaiset kutsuvat kansanomaisesti vappua? Mitä suomalaiset kutsuvat kansanomaisesti vappua? Его называют весенним праздником студентов. Sitä kutsutaan opiskelijoiden kevätjuhlaksi. Sitä kutsutaan opiskelijoiden kevätjuhlaksi. Что пьют на ваппу традиционно? Mitä vappuna perinteisesti juodaan? Mitä vappuna perinteisesti juodaan? Пьют симу, легкий лимонадный напиток. Juodaan simaa, kevyttä limonadijuomaa. Juodaan simaa, kevyttä limonadijuomaa. Кто печет мунки на ваппу? Kuka leipoo munkkeja vappuna? Kuka leipoo munkkeja vappuna? Их часто пекут дома всей семьей. Niitä leivotaan usein kotona koko perheen voimin. Niitä leivotaan usein kotona koko perheen voimin. Куда студенты надевают белую фуражку на ваппу? Minne opiskelijat laittavat valkoisen lakin vapuna? Minne opiskelijat laittavat valkoisen lakin vapuna? Фуражку надевают на голову у памятника. Lakki laitetaan päähän patsaan luona. Lakki laitetaan päähän patsaan luona. Где в Хельсинки собираются студенты в канун ваппу?
Missä Helsingissä opiskelijat kokoontuvat vapunaattona? Missä Helsingissä opiskelijat kokoontuvat vapunaattona? Они собираются у статуи Хавис Аманда. He kokoontuvat Haavis Amandan patsaalle. He kokoontuvat Haavis Amandan patsaalle. Почему статую Хавис Аманда моют перед Ваппу? Miksi Haavis Amanda patsas pestään ennen vappua? Miksi Haavis Amanda patsas pestään ennen vappua? Ее моют, чтобы надеть чистую фуражку. Se pestään, jotta lakki voidaan laittaa puhtaana. Se pestään, jotta lakki voidaan laittaa puhtaana. Как называется финский день матери? Mikä on suomalaisen äitienpäivän nimi? Mikä on suomalaisen äitienpäivän nimi? Его называют Айтиенпяева, второе воскресенье мая. Sitä kutsutaan äitienpäiväksi toukokuun toisena sunnuntaina. Sitä kutsutaan äitienpäiväksi toukokuun toisena sunnuntaina. Что дарят дети мамам на День матери? Mitä lapset antavat äideille äitienpäivänä? Mitä lapset antavat äideille äitienpäivänä? Дарят цветы и завтрак в постель. Annetaan kukkia ja aamiainen sänkyyn. Annetaan kukkia ja aamiainen sänkyyn. Когда отмечают финский день отца? Milloin suomalaista isänpäivää vietetään? Milloin suomalaista isänpäivää vietetään? Его отмечают во второе воскресенье ноября. Sitä vietetään marraskuun toisena sunnuntaina. Sitä vietetään marraskuun toisena sunnuntaina. Кто обычно готовит завтрак на День отца? Kuka yleensä valmistaa aamiaisen isänpäivänä? Kuka yleensä valmistaa aamiaisen isänpäivänä? Дети готовят завтрак вместе с мамой. Lapset valmistavat aamiaisen äidin kanssa. Lapset valmistavat aamiaisen äidin kanssa. Где финны разжигают костры на Юханнус? Missä suomalaiset sytyttävät kokkoja juhannuksena? Missä suomalaiset sytyttävät kokkoja juhannuksena? Костры разжигают у озер и на островах. Kokkoja sytytetään järvien rannoilla ja saarilla. Kokkoja sytytetään järvien rannoilla ja saarilla. Почему костры на Юханнус такие важные? Miksi juhannuskokot ovat niin tärkeitä? Miksi juhannuskokot ovat niin tärkeitä? Они символизируют свет самой короткой ночи. Ne symboloivat valoa lyhimpänä yönä. Ne symboloivat valoa lyhimpänä yönä. Как молодые девушки гадают на Юханнус? Miten nuoret naiset ennustavat juhannuksena? Miten nuoret naiset ennustavat juhannuksena? Кладут цветы под подушку перед сном. He laittavat kukkia tyynyn alle nukkuessaan. He laittavat kukkia tyynyn alle nukkuessaan. YouTube channel Spoken Languages.
Что, по поверью, приснится девушке после гадания? Mitä tytön uskotaan näkevän unessa ennustuksen jälkeen? Mitä tytön uskotaan näkevän unessa ennustuksen jälkeen? Ей приснится ее будущий муж. Hän näkee unessa tulevan miehensä. Hän näkee unessa tulevan miehensä. Куда финны едут на выходные Юханнуса? Minne suomalaiset menevät juhannusviikonloppuna? Minne suomalaiset menevät juhannusviikonloppuna? Многие едут на дачу к озеру. Monet menevät mökille järven rannalle. Monet menevät mökille järven rannalle. Кто традиционно поднимает флаг в День независимости? Kuka perinteisesti nostaa lipun itsenäisyyspäivänä? Kuka perinteisesti nostaa lipun itsenäisyyspäivänä? Флаг поднимают рано утром, еще в темноте. Lippu nostetaan aikaisin aamulla, vielä pimeään aikaan. Lippu nostetaan aikaisin aamulla, vielä pimeään aikaan. Где проходит главный прием в честь Дня независимости? Missä itsenäisyyspäivän pääjuhla pidetään? Missä itsenäisyyspäivän pääjuhla pidetään? Он проходит в президентском дворце. Se pidetään presidentinlinnassa. Se pidetään presidentinlinnassa. Как называется официальный прием президента? Mikä on presidentin vastaanoton nimi? Mikä on presidentin vastaanoton nimi? Его называют Линнен-Юхлат, бал в замке. Sitä kutsutaan linnan juhliksi, linnan tanssiaisiksi. Sitä kutsutaan linnan juhliksi, linnan tanssiaisiksi. Почему финны зажигают 2 свечи на окне 6 декабря? Miksi suomalaiset sytyttävät 2 kynttilää ikkunaan joulukuun 6. Miksi suomalaiset sytyttävät 2 kynttilää ikkunaan joulukuun 6? Свечи символизируют память о павших воинах. Kynttilät symboloivat muistoa kaatuneista sotilaista. Kynttilät symboloivat muistoa kaatuneista sotilaista. Что носят люди в петлице в День независимости? Mitä ihmiset pitävät napinlävessä itsenäisyyspäivänä? Mitä ihmiset pitävät napinlävessä itsenäisyyspäivänä? Носят маленький синий цветок гиацинта. He pitävät pientä sinistä hyasinttia. He pitävät pientä sinistä hyasinttia. Кто выступает с речью в День независимости? Kuka pitää puheen itsenäisyyspäivänä? Kuka pitää puheen itsenäisyyspäivänä? Обычно выступает президент страны. Yleensä puheen pitää maan presidentti. Yleensä puheen pitää maan presidentti. Как называется День памяти Зимней войны? Mikä on talvisodan muistopäivän nimi? Mikä on talvisodan muistopäivän nimi? Его называют Днем памяти павших в марте. Sitä kutsutaan kaatuneiden muistopäiväksi maaliskuussa. Sitä kutsutaan kaatuneiden muistopäiväksi maaliskuussa.
Где финны вспоминают ветеранов войны? Missä suomalaiset muistavat sotaveteraaneja? Missä suomalaiset muistavat sotaveteraaneja? Их вспоминают на военных кладбищах. Heitä muistetaan sotilashautausmailla. Heitä muistetaan sotilashautausmailla. Что символизирует синий цвет финского флага? Mitä sininen väri Suomen lipussa symboloi? Mitä sininen väri Suomen lipussa symboloi? Синий цвет символизирует озера и небо. Sininen väri symboloi järviä ja taivasta. Sininen väri symboloi järviä ja taivasta. Когда отмечают День флага Финляндии? Milloin Suomen lipun päivää vietetään? Milloin Suomen lipun päivää vietetään? Существует несколько дат в течение года. Vuoden aikana on useita lippujuhlapäiviä. Vuoden aikana on useita lippujuhlapäiviä. Кто придумал День Калевалы? Kuka keksi Kalevalan päivän? Kuka keksi Kalevalan päivän? Его учредили в честь финского эпоса. Se perustettiin suomalaisen eepoksen kunniaksi. Se perustettiin suomalaisen eepoksen kunniaksi. Что читают в школах в День Калевалы? Mitä kouluissa luetaan Kalevalan päivänä? Mitä kouluissa luetaan Kalevalan päivänä? Читают отрывки из эпоса Калевала. Luetaan otteita Kalevala-eepoksesta. Luetaan otteita Kalevala-eepoksesta. Где финны традиционно ходят в баню по субботам? Missä suomalaiset perinteisesti käyvät saunassa lauantaisin? Missä suomalaiset perinteisesti käyvät saunassa lauantaisin? Ходят в собственную баню или общую. Käydään omassa saunassa tai yhteisessä. Käydään omassa saunassa tai yhteisessä. Как долго обычно длится сеанс сауны? Kuinka kauan saunominen yleensä kestää? Kuinka kauan saunominen yleensä kestää? Обычно это занимает около часа. Se kestää yleensä noin tunnin. Se kestää yleensä noin tunnin. Куда финны прыгают после журкой сауны зимой? Minne suomalaiset hyppäävät kuuman saunan jälkeen talvella? Minne suomalaiset hyppäävät kuuman saunan jälkeen talvella? Прыгают в прорубь или снег. He hyppäävät avantoon tai lumeen. He hyppäävät avantoon tai lumeen. Почему баня важна для финской культуры? Miksi sauna on tärkeä suomalaiselle kulttuurille? Miksi sauna on tärkeä suomalaiselle kulttuurille? Она помогает расслабиться и очистить тело. Se auttaa rentoutumaan ja puhdistamaan kehon. Se auttaa rentoutumaan ja puhdistamaan kehon. Кто обычно строит семейную дачу в Финляндии? Kuka yleensä rakentaa perheen kesämökin Suomessa?
Kuka yleensä rakentaa perheen kesämökin Suomessa? Часто дачу строит несколько поколений семьи. Usein mökin rakentaa useampi sukupolvi. Usein mökin rakentaa useampi sukupolvi. Что финны делают на даче летом? Mitä suomalaiset tekevät mökillä kesällä? Mitä suomalaiset tekevät mökillä kesällä? Плавают, ловят рыбу и жарят сосиски. Uidaan, kalastetaan ja paistetaan makkaraa. Uidaan, kalastetaan ja paistetaan makkaraa. Как называется финский праздник урожая осенью? Mikä on suomalaisen syksyisen sadonjuhlan nimi? Mikä on suomalaisen syksyisen sadonjuhlan nimi? Его называют кекри, старинный праздник урожая. Sitä kutsutaan kekriksi, vanhaksi sadonkorjuujuhlaksi. Sitä kutsutaan kekriksi, vanhaksi sadonkorjuujuhlaksi. Где раньше отмечали кекри в деревнях? Missä kekriä ennen vietettiin kylissä? Missä kekriä ennen vietettiin kylissä? Его отмечали в каждом крестьянском доме. Sitä vietettiin jokaisessa maalaistalossa. Sitä vietettiin jokaisessa maalaistalossa. Почему кекри связан с осенним урожаем? Miksi kekri liittyy syksyn satoon? Miksi kekri liittyy syksyn satoon? Праздник отмечал конец полевых работ. Juhla merkitsi peltotöiden loppumista. Juhla merkitsi peltotöiden loppumista. Кто празднует именины в Финляндии каждый день? Kuka viettää nimipäivää Suomessa joka päivä? Kuka viettää nimipäivää Suomessa joka päivä? Каждый финн, чье имя есть в календаре, отмечает именины. Jokainen suomalainen, jonka nimi on kalenterissa, viettää nimipäiväänsä. Jokainen suomalainen, jonka nimi on kalenterissa, viettää nimipäiväänsä. Что дарят на именины Финляндии? Mitä nimipäivänä Suomessa annetaan? Mitä nimipäivänä Suomessa annetaan? Дарят цветы или небольшой подарок. Annetaan kukkia tai pieni lahja. Annetaan kukkia tai pieni lahja. Как финны отмечают день рождения ребенка? Miten suomalaiset viettävät lapsen syntymäpäivää? Miten suomalaiset viettävät lapsen syntymäpäivää? Устраивают вечеринку с тортом и играми. Järjestetään juhlat kakun ja leikkien kanssa. Järjestetään juhlat kakun ja leikkien kanssa. Куда приглашают гостей на детский день рождения? Minne vieraat kutsutaan lapsen syntymäpäiville? Minne vieraat kutsutaan lapsen syntymäpäiville? Обычно гостей зовут домой или в парк. Vieraat kutsutaan yleensä kotiin tai puistoon. Vieraat kutsutaan yleensä kotiin tai puistoon. Кто традиционно устраивает мальчишник перед свадьбой? Kuka perinteisesti järjestää polttarit ennen häitä?
Kuka perinteisesti järjestää polttarit ennen häitä? Его устраивают друзья жениха или невесты. Ne järjestävät sulhasen tai morsiamen ystävät. Ne järjestävät sulhasen tai morsiamen ystävät. Где обычно проходит финская свадебная церемония? Missä suomalainen häätilaisuus yleensä pidetään? Missä suomalainen häätilaisuus yleensä pidetään? Часто она проходит в церкви или на природе. Se pidetään usein kirkossa tai luonnossa. Se pidetään usein kirkossa tai luonnossa. Что бросают гости после финской свадьбы? Mitä vieraat heittävät suomalaisten häiden jälkeen? Mitä vieraat heittävät suomalaisten häiden jälkeen? Гости бросают рис или лепестки цветов. Vieraat heittävät riisiä tai kukan terälehtiä. Vieraat heittävät riisiä tai kukan terälehtiä. Почему невеста носит что-то голубое на свадьбе? Miksi morsian pitää jotain sinistä häissä? Miksi morsian pitää jotain sinistä häissä? Это старая традиция на удачу и верность. Se on vanha perinne onnen ja uskollisuuden vuoksi. Se on vanha perinne onnen ja uskollisuuden vuoksi. Как называют крестины ребенка по-фински? Mikä on lapsen kastejuhlan nimi suomeksi? Mikä on lapsen kastejuhlan nimi suomeksi? Их называют рестиайсет, церковный обряд. Sitä kutsutaan ristiäisiksi, kirkolliseksi juhlaksi. Sitä kutsutaan ristiäisiksi, kirkolliseksi juhlaksi. Кто становится крестными родителями на крестинах? Kuka tulee lapsen kummeiksi kasteessa? Kuka tulee lapsen kummeiksi kasteessa? Часто это близкие друзья или родственники. Usein niitä ovat läheiset ystävät tai sukulaiset. Usein niitä ovat läheiset ystävät tai sukulaiset. Что дарят ребенку на крестины? Mitä lapselle annetaan kasteessa? Mitä lapselle annetaan kasteessa? Дарят серебряную ложку или украшение. Annetaan hopealusikka tai koru. Annetaan hopealusikka tai koru. Где проходит выпускной бал финских школьников? Missä suomalaisten koululaisten valmistujaisjuhla pidetään? Missä suomalaisten koululaisten valmistujaisjuhla pidetään? Часто он проходит в школьном зале. Se pidetään usein koulun juhlasalissa. Se pidetään usein koulun juhlasalissa. Как называют белую студенческую фуражку в Финляндии? Mitä suomeksi kutsutaan valkoista ylioppilaslakkia? Mitä suomeksi kutsutaan valkoista ylioppilaslakkia? Ее называют Юлия Пилослаки, символ окончания школы. Sitä kutsutaan ylioppilaslakiksi, koulun päättymisen symboliksi. Sitä kutsutaan ylioppilaslakiksi, koulun päättymisen symboliksi. Куда бросают фуражки выпускники после церемонии?
Minne valmistuneet heittävät lakkinsa juhlan jälkeen? Minne valmistuneet heittävät lakkinsa juhlan jälkeen? Фуражки бросают высоко в воздух. Lakit heitetään korkealle ilmaan. Lakit heitetään korkealle ilmaan. Почему выпускники Финляндии катаются на грузовиках? Miksi valmistuneet suomalaiset ajavat kuorma-autoilla? Miksi valmistuneet suomalaiset ajavat kuorma-autoilla? Это традиция праздновать окончание школы шумно. Se on perinne juhlia koulun päättymistä äänekkäästi. Se on perinne juhlia koulun päättymistä äänekkäästi. Кто дарит цветы выпускникам после церемонии? Kuka antaa kukkia valmistuneille juhlan jälkeen? Kuka antaa kukkia valmistuneille juhlan jälkeen? Обычно цветы дарят родители и друзья. Kukkia antavat yleensä vanhemmat ja ystävät. Kukkia antavat yleensä vanhemmat ja ystävät. Как называется День Святого Валентина по-фински? Mikä on ystävänpäivän suomenkielinen nimi? Mikä on ystävänpäivän suomenkielinen nimi? Его называют Юстивянпяева, День дружбы. Sitä kutsutaan ystävänpäiväksi, ystävyyden päiväksi. Sitä kutsutaan ystävänpäiväksi, ystävyyden päiväksi. Что дарят друзьям в финский День Святого Валентина? Mitä ystäville annetaan suomalaisena ystävänpäivänä? Mitä ystäville annetaan suomalaisena ystävänpäivänä? Дарят открытки и маленькие подарки друзьям. Annetaan kortteja ja pieniä lahjoja ystäville. Annetaan kortteja ja pieniä lahjoja ystäville. Кто получает открытки в День дружбы в школах? Kuka saa kortteja ystävänpäivänä koulussa? Kuka saa kortteja ystävänpäivänä koulussa? Открытки получают все одноклассники подряд. Kortteja saavat kaikki luokkakaverit. Kortteja saavat kaikki luokkakaverit. Где финны обычно смотрят салют на Новый год? Missä suomalaiset yleensä katsovat uuden vuoden ilotulitusta? Missä suomalaiset yleensä katsovat uuden vuoden ilotulitusta? Смотрят из окна дома или на улице. Katsotaan kotoa ikkunasta tai ulkona. Katsotaan kotoa ikkunasta tai ulkona. Как финны загадывают желания в новогоднюю ночь? Miten suomalaiset toivovat toiveita uuden vuoden yönä? Miten suomalaiset toivovat toiveita uuden vuoden yönä? Загадывают желание при виде первого салюта. Toive toivotaan ensimmäisen ilotulitteen kohdalla. Toive toivotaan ensimmäisen ilotulitteen kohdalla. Что символизирует форма застывшего олова? Mitä jähmettyneen tinan muoto symboloi? Mitä jähmettyneen tinan muoto symboloi? Форма показывает, что ждет в новом году. Muoto näyttää, mitä uusi vuosi tuo. Muoto näyttää, mitä uusi vuosi tuo.
Куда финны ставят рождественскую елку обычно? Minne suomalaiset yleensä laittavat joulukuusen? Minne suomalaiset yleensä laittavat joulukuusen? Ее ставят в угол гостиной комнаты. Se laitetaan olohuoneen nurkkaan. Se laitetaan olohuoneen nurkkaan. Кто срубает елку для дома в декабре? Kuka kaataa kuusen kotia varten joulukuussa? Kuka kaataa kuusen kotia varten joulukuussa? Часто это делает отец семейства. Usein sen tekee perheen isä. Usein sen tekee perheen isä. Что вешают на верхушку финской елки? Mitä suomalaisen kuusen latvaan ripustetaan? Mitä suomalaisen kuusen latvaan ripustetaan? На верхушку вешают звезду или ангела. Latvaan ripustetaan tähti tai enkeli. Latvaan ripustetaan tähti tai enkeli. Как называется традиционное финское рождественское печенье? Mikä on perinteisen suomalaisen joulukeksin nimi? Mikä on perinteisen suomalaisen joulukeksin nimi? Его называют пипаркакку, пряное имбирное печенье. Sitä kutsutaan piparkakuksi, mausteiseksi inkiväärikeksiksi. Sitä kutsutaan piparkakuksi, mausteiseksi inkiväärikeksiksi. Кто вырезает фигурки из пряничного теста? Kuka leikkaa muotoja piparkakkutaikinasta? Kuka leikkaa muotoja piparkakkutaikinasta? Обычно это делают дети с формочками. Sen tekevät yleensä lapset muotteineen. Sen tekevät yleensä lapset muotteineen. Где хранят рождественские украшения летом? Missä joulukoristeita säilytetään kesällä? Missä joulukoristeita säilytetään kesällä? Их хранят на чердаке или в кладовке. Niitä säilytetään ullakolla tai varastossa. Niitä säilytetään ullakolla tai varastossa. Что происходит в финских церквях в канун Рождества? Mitä suomalaisissa kirkoissa tapahtuu jouluaattona? Mitä suomalaisissa kirkoissa tapahtuu jouluaattona? Проходит рождественская служба ранним вечером. Pidetään jouluaaton jumalanpalvelus varhain illalla. Pidetään jouluaaton jumalanpalvelus varhain illalla. Почему финны объявляют рождественский мир в Турку? Miksi suomalaiset julistavat joulurauhan Turussa? Miksi suomalaiset julistavat joulurauhan Turussa? Это старая традиция символического начала Рождества. Se on vanha perinne joulun symbolisesta alkamisesta. Se on vanha perinne joulun symbolisesta alkamisesta. Кто читает объявление о рождественском мире? Kuka lukee joulurauhan julistuksen? Kuka lukee joulurauhan julistuksen? Его читают с балкона ратуши Турку. Se luetaan Turun raatihuoneen parvekkeelta. Se luetaan Turun raatihuoneen parvekkeelta.
Где происходит церемония объявления рождественского мира? Missä joulurauhan julistustilaisuus pidetään? Missä joulurauhan julistustilaisuus pidetään? Она проходит на Старой Большой площади Турку. Se pidetään Turun vanhalla suurtorilla. Se pidetään Turun vanhalla suurtorilla. Как одеваются финны на рождественскую церковную службу? Miten suomalaiset pukeutuvat joulukirkkoon? Miten suomalaiset pukeutuvat joulukirkkoon? Одеваются нарядно, часто в темные цвета. Pukeudutaan juhlavasti, usein tummiin väreihin. Pukeudutaan juhlavasti, usein tummiin väreihin. Куда финская семья идет вместе утром на Рождество? Minne suomalainen perhe menee yhdessä joulun aamuna? Minne suomalainen perhe menee yhdessä joulun aamuna? Иногда идут вместе на утреннюю службу. Joskus mennään yhdessä aamukirkkoon. Joskus mennään yhdessä aamukirkkoon. Что символизирует свет в темные зимние праздники? Mitä valo symboloi pimeinä talvijuhlina? Mitä valo symboloi pimeinä talvijuhlina? Свет символизирует надежду и тепло дома. Valo symboloi toivoa ja kodin lämpöä. Valo symboloi toivoa ja kodin lämpöä. Кто зажигает свечи на могилах родственников зимой? Kuka sytyttää kynttilöitä sukulaisten haudoille talvella? Kuka sytyttää kynttilöitä sukulaisten haudoille talvella? Их зажигают взрослые члены семьи. Ne sytyttävät perheen aikuiset jäsenet. Ne sytyttävät perheen aikuiset jäsenet. Почему финны любят проводить праздники на природе? Miksi suomalaiset viihtyvät juhlapyhinä luonnossa? Miksi suomalaiset viihtyvät juhlapyhinä luonnossa? Природа дает покой и связь с традициями. Luonto tuo rauhaa ja yhteyden perinteisiin. Luonto tuo rauhaa ja yhteyden perinteisiin. Как называется традиционный финский пирог с рисом? Mikä on perinteisen riisipiiraan nimi? Mikä on perinteisen riisipiiraan nimi? Его называют Карелан пиеракка, карельский пирог. Sitä kutsutaan Karjalan piirakaksi, karjalaiseksi piiraaksi. Sitä kutsutaan Karjalan piirakaksi, karjalaiseksi piiraaksi. Что кладут сверху на карельский пирог? Mitä Karjalan piirakan päälle laitetaan? Mitä Karjalan piirakan päälle laitetaan? Сверху кладут яичное масло. Päälle laitetaan munavoita. Päälle laitetaan munavoita. Где впервые появился рецепт карельского пирога? Missä Karjalan piirakan resepti alun perin syntyi? Missä Karjalan piirakan resepti alun perin syntyi? Он появился в Карелии, Восточной Финляндии. Se syntyi Karjalassa, itäisessä Suomessa. Se syntyi Karjalassa, itäisessä Suomessa.
Кто обычно продает карельские пироги на рынках? Kuka yleensä myy karjalanpiirakoita toreilla? Kuka yleensä myy karjalanpiirakoita toreilla? Их продают местные пекари и фермеры. Niitä myyvät paikalliset leipurit ja maanviljelijät. Niitä myyvät paikalliset leipurit ja maanviljelijät. Как финны празднуют начало лета в деревне? Miten suomalaiset juhlivat kesän alkua maaseudulla? Miten suomalaiset juhlivat kesän alkua maaseudulla? Устраивают костры и танцы у озера. Järjestetään kokkoja ja tansseja järven rannalla. Järjestetään kokkoja ja tansseja järven rannalla. Куда финская молодежь ходит танцевать на Юханнус? Minne suomalainen nuoriso menee tanssimaan juhannuksena? Minne suomalainen nuoriso menee tanssimaan juhannuksena? Молодежь идет на открытую танцевальную площадку. Nuoriso menee avoimelle tanssilavalle. Nuoriso menee avoimelle tanssilavalle. Что происходит с магазинами в День независимости? Mitä kaupoille tapahtuu itsenäisyyspäivänä? Mitä kaupoille tapahtuu itsenäisyyspäivänä? Многие магазины в этот день закрыты. Monet kaupat ovat tänä päivänä kiinni. Monet kaupat ovat tänä päivänä kiinni. Почему 6 декабря особенный день для всех финнов? Miksi joulukuun 6. on erityinen päivä kaikille suomalaisille? Miksi joulukuun 6. on erityinen päivä kaikille suomalaisille? В этот день Финляндия получила независимость. Tänä päivänä Suomi sai itsenäisyytensä. Tänä päivänä Suomi sai itsenäisyytensä. Кто впервые провозгласил независимость Финляндии? Kuka ensimmäisenä julisti Suomen itsenäisyyden? Kuka ensimmäisenä julisti Suomen itsenäisyyden? Независимость провозгласил финский парламент. Itsenäisyyden julisti Suomen eduskunta. Itsenäisyyden julisti Suomen eduskunta. Как долго Финляндия отмечает независимость каждый год? Kuinka kauan Suomi juhlii itsenäisyyttä joka vuosi? Kuinka kauan Suomi juhlii itsenäisyyttä joka vuosi? Праздник длится один официальный день. Juhla kestää yhden virallisen päivän. Juhla kestää yhden virallisen päivän. Где вывешивают флаги в честь Дня независимости? Missä liput nostetaan itsenäisyyspäivän kunniaksi? Missä liput nostetaan itsenäisyyspäivän kunniaksi? Флаги вывешивают у каждого дома и школы. Liput nostetaan jokaisen talon ja koulun luo. Liput nostetaan jokaisen talon ja koulun luo. Что готовят финские хозяйки заранее к рождественскому столу? Mitä suomalaiset emännät valmistavat etukäteen jouluruoiksi? Mitä suomalaiset emännät valmistavat etukäteen jouluruoiksi? Заранее готовят запеканки из моркови и брюквы.
Etukäteen valmistetaan porkkana- ja lanttulaatikoita. Etukäteen valmistetaan porkkana- ja lanttulaatikoita. Кто пробует первым рождественское блюдо в семье? Kuka maistaa ensimmäisenä joulun ruokaa perheessä? Kuka maistaa ensimmäisenä joulun ruokaa perheessä? Часто первой пробует хозяйка дома. Usein ensimmäisenä maistaa talon emäntä. Usein ensimmäisenä maistaa talon emäntä. Как финны желают друг другу счастливого Рождества? Miten suomalaiset toivottavat toisilleen hyvää joulua? Miten suomalaiset toivottavat toisilleen hyvää joulua? Говорят друг другу hyvää joulua. He sanovat toisilleen hyvää joulua. He sanovat toisilleen hyvää joulua. Почему финны ценят традиции так сильно? Miksi suomalaiset arvostavat perinteitä niin paljon? Miksi suomalaiset arvostavat perinteitä niin paljon? Традиции связывают поколения и создают чувство общности. Perinteet yhdistävät sukupolvia ja luovat yhteisöllisyyttä. Perinteet yhdistävät sukupolvia ja luovat yhteisöllisyyttä. YouTube channel Spoken Languages.